on Hannu. Nyt ollaan täällä Haukiveden rannalla. Tarkemmin Pohjoisen Haukiveden rannalla. Ja tässä on tullut semmoinen ajatus mieleen, että tällä mökillä tulee paljon kesällä vietettyä aikaa että kalastajan ja touhuiden, niin jos rupesi tekemään semmoista kanavaa, missä seurattaisiin tätä kesänviettoa täällä Haukiveden rannalla. Ja pääpainona on varmaan kalastus, normaalit mökkityöt ynnä muut semmoista. Tarkoitus tehdä videota sitä sen verran mitä jaksaa tai kiinnostaa. Ja parempaa kuvauskalustoa on ehdottomasti hankittava. Tämäkin video tulee tuolta puhelimen kautta, että tämä on varsin huonolaatuinen. Toivottavasti tämä ääni edes kuuluu, mutta joo, sen verran itsestäni kalastajana, että kalastanut pienestä pitää pois lukien nuo hurjat teinivuodet, silloin tuli vähemmän käytöä, mutta nyt heti vanhemmalla iällä niin taas on kyllä kalastus on niin kuin intohimoa. Paljon tulee käytöä kesäisin ja talvisin. Että pääsääntöisesti kalastan vapaa-välinein, heittokalastusta, jikaamista ja pääkala ehkä on se ahven. Toki kuhaa ja haukeekin ja mitä minunkin on tarve. Että mielestäni olen valikoiva kalastaja siinä mielessä, että ehkä kaikki isommat yksilöt lasken takaisin, että ne on arvokkaampia tuolla järvessä kuin minun ruokapöydässä. Että saadaan sitä vahvaa sukua jatkettua ja näin poispäin. Mitäs muuta? Tosissaan sisällön suhteen se voi olla ihan mitään vaan, mutta tosissaan mökkeilyä, kalastusta, jotain maistiaishommia, mitä ikinä keksii ja jaksaa tehdäkään. Että semmoista. Nyt tässä eilen kävin Katiskoilla ja siellä oli aika kivasti ahvenia, saatiin paljon kukkoahvenia ja sitten tuossa muutamia savuspönttöjä. Niin tänään olisi ideana, että kesän ensimmäiset savuahvenet mökillä. Katsotaan. No niin, tämmöiset kaverikset meillä olisi. Lähdössä tuohon savupönttöön. Siellä on näitä pönttöjä mulla enemmän ja vähemmän. Siinä on lihasavustukseen ja kalasavustukseen. Joo, ne tosissaan eilen katiskasta pyytelin ja avasin ja sitten laittoin yöksi kevyen merisuolaa. Suolastapojahan on kyllä monia että se oli eilen oli ehkä helppoa sille, että yölisuola, niin pääsi sitten heti mökille. Mutta laitetaan vehkeet tulille ja päästään alkuun. No niin, kalat on pöntössä ja saatiin tulet pöntön alle ja siitä lähtee tekeytymään. Eli jos tämmönen mökki kautta kalastusahden kanava kiinnostaa, tilaa, peukuta, mitä enemmän saisin katsojaa ja tilaajaa, niin motivoisi ehkä itsekin enemmän tehdä ja panostaa sitten myös laitteisiin, kameraan ja mikrofoneihin sun muihin. Mutta mä jää ottelemaan, että ahvenet savustuu ja bon appetit!